Kylläpä on harmaata. Se on muuten suurleuka täällä, morjes. Ja lähdetään tästä Tallinnan suuntaan. Tää on taas tämmönen perinteinen viikonloppu Tallinnassa. Pistetään Volvo-auto päälle. Ja oho, meni teoston puolelle. Yksin. Tällä kertaa lähden yksin täältä liikkeelle, kuten näkyy. Ei oo retsikkaa eikä takamatkustajiakaan. Ei se mitään. Viikonloppu Tallinnassa 9-11.5. Siitä se lähtee ja loirasee. Moi. Täällä on muuten koulurakennus, Tähteen koulu. Tähteen kadun koulu taitaa olla nykyään. Siinä olin ekaluokan puolivälistä koulutuksessa ja aina 6 asti. Tai nyt ihan aina, mutta silloin ysärillä kyllä. Sen verran täytyy sanoa tässä kohtaa päivää, että niin, vaikka täällä ei nyt oo ketään kyydissä, niin ihan yksin ei tarvi lähteä. Täytyy vaan hakea toi rouva tosta työpaikaltansa. Se pääsee näet justiinsa parin minuutin päästä pois töistänsä. Ja siitä matka suoraan Tallinnaan käykin, mikäli ei vaan laivasta myöhästytä. Mutta siitä se lähtee tämmönen nopea viikonloppu. Jos ollaan aikataulun mukaan perillä, niin ollaan vasta illalla taas silleen, että huone on otettu ja kaikki on jees tankattu, auto on käyty kaupassa, niin sehän on sitten 9 jo. Ja sitten GT. Nyt täällä Tallinnassa voimme huomata, että se ei ole tavallinen Lada. Ai vitsi, siinä on valkosivurenkaat ja tommonen hieno grafiikka tossa katossa ja madallettu myöskin. Ja on laitettu tuuninkipeili ja mitähän muuta, tarroja takalasi, tai tohon takasivulla sivulasi taakse. Tuo karvanopat oli sen. Vitsi mikä Lada. Se oli aito epätavallinen Lada. Ja tässä on Tallinna. Hienon näköinen tommonen taivas. Varmaan kohta tulee vet. Kurulaiset, eikö mitkä porilaiset kysyt, onko se vet, mikä sieltä tulee. Täällä on kesä. Ja tommonen. Siellä on superalkasi. Kehä mukia. Ja suomalaisia busseja. Siis kun sanotaan, kaikki puhuu aina, että Suomessa on nykyään samanhintainen viina, kun Virossa on samanhintainen viina kuin Suomessa, niin ei se oo kyllä. Ei, on täällä taas noussut Tallinkin laivastohinnat, mut laivaston preorderiston hinnat, mut silti niin on se rapeeta. Ja tuolla on Helsinki ja se haluaa mennä A-terminaaliin, mutta me mennään A-terminaaliin vaan kakalle. Mitä toi, ei kakalle, kaljalle, mitä toi häijä teki tuolla? Eikä se vaan ollut käellä tuolla. Joo, no ei siinä mitään, se saa harrastaa siellä, tai miten saako se harrastaa, moi. Mennään hakemaan Rimistä jotain. Ei tuo enää vitsikoita pilettiä, mitä voi koritsuttaa. Tänne on tullut maailman pyörä ja kaikkia. Mersu tulee ihan täysiä sieltä. Niin, tommonen. Tuleeko taas roiskeita? Täällä on tullut uusi parkiminen. Puomion port. Kylästäkään noit jälleen tuo Mersu saa tulla takaisin. Joo, mekin saatiin. No ei se mitään, vaan sankeli sekaan. Tää on aina jännä paikka tää, aukeeksi lonkero roiskimatta vai ei. Ja ei, nyt meni housuun. Toisaalta siinä on se, että housun arvo nousi. Lämpöinen musta lonkero toimii. Kylmäkaapista otin, mutta siellä oli vaihtolämpö. Täällä on kyllä hinnat vähän järkevän. 1374, sehän on melkein inhimillinen. Eiköhän luidesta tankki täyteen samoin. Täällä on jo melkein kesäkin, kun on vihreätä. Ja upeata. Joo, tää on kyllä upea. Nyt pestä vissiin tää. Otin tankkaushanskan myös. Paljonhan sinne menee. Näköjään oli tankki aika kuiva, ei sinne vissiin. Niin. Tää se on 50. Vähän vaille 54 litraa. Ja vähän tuohon. Se oli hyvä diili. Tällaisia hintoja täällä tänään. Bensakin on vähän reilu 1,5. Ei paha. Ei tuu sporaa mistään. Tää mökki on vieläkin pystys, mut melko heikos hapes.
Hienoa, joka kerta tässä kun mennään, niin nämä samat asiat. Mutta tää on tätä, koska köyhille ei ole varaa mennä kuin tänne samaan paikkaan. Jos olisi YouTubesta vaikka mainostuloja, niin vois mennä Firenzeen, mutta ei mennä. Mennään Tallinnaan. Siellä on edelleen muuten Eka. Siellä on Snelli. Jokuhan mut kyseli tossa, että niin mihinkä kannattaa Tallinnassa mennä hotelliin, niin suosittelen johonkin, joka on halpa. Tuolla on ekonomihotelli. Siellä on nariseva puulattia. Ja siis narina johtuu puulattiasta, ei jostain ruokailusta tai juomisesta. Mutta tää on raju. Taskulämmin lonkero. Kyllä tää on niinku täältä Suomi-turismia Tallinnaan. Mut siinä on Snellin kulmilla taas ollaan. Ei muuta kuin sisään. Ei oo totta taas. Huonehan tuli taas tämän metsän puolelta, mutta ei se mitään. Nyt siihen kuuluu aamupala tosi kuin eräällä kertaa. Oliko se vuosi sitten? Toukokuussa. Niin se oli vahingossa tältä puolella. Nyt se on jostain syystä. Ei se mitään. Katsotaan tota sitten. Nyt sitten tarvitaan kyllä GT:tä ja viskiä. Siellä oli GT-paikka sen verran täynnä väkeä, ettei siellä meni teoston puolella. Täällä on käyty seinään tutustumassa näköjään. Ja täällä on sikareita. Kyllä nyt pitää terassilla käydä, kun kerran kesä on melkein. On se hienoa. Se ammui justiinsa parahiksi. Ja totta kai tujua. Ei muuta kuin eteenpäin. Tässä kohtaa päivää en muista edes, mitä viimeksi on tullut tälle videolle. Ei varmaan mitään kovin oleellista, mutta tämmönen nopea kertaus, mitä tänään on tapahtunut. Kompressorissa oli virvokkeita ja sen jälkeen otettiin mukia ja sitten käytiin mukille ja sikarilla. Sikarimais oli eilen ensiluokkainen palvelu. Ja virvokkeet. Ja nyt mennään nukkumaan. Iltapalan kautta, joka tulee airfryerista. 500 astetta, 3 sekuntia. Semmonen se oli se eka ehtoo. Joo. Täällä on tullut päivä näköjään. Tossa on oikeastaan jo on mietittykin, että mikä päivä tää on, niin suurta ajattelijaa ja mestaria lainatakseni, eli Topoa, puita päivä. Siitä aamuvisho. Ai että toi verho on komian näköinen. Tosta se lähtee auki. Ja tuosta. Oho, 9.30. No, eilen ne menikin sinne 3 asti. Nyt on taas minkälainen keli sinne on tänään tullut. Oho. Joo. Semmoinen. Tälle videoon tulee varmaan vähän vähemmän kuvattua yhtään mitään, koska on ihan hauska tehdä muitakin juttuja, kuten eilen oli. Nyt taas tosta oikein hienoon telineeseen. Siinä on tommonen jaakkokola. Aamupalaksi jaakkokola. Täysin jääkylmä. Oli autossa hyvän aamupalan jälkeen, kävin hakemaan tän sieltä, niin maistuu. Ei se kesä vielä ole, vaikka keli on tommonen. Tässä nurkassa on vähän hämystä, mutta ei se haittaa. Tämän päivän suunnitelmiin, niin no, ei niitä oikeastaan ole. Otetaan tuossa jaakkokola. Ehkä, no nyt käyn tuossa pesulla ja sitten sen jälkeen lähdetään johonkin päin. 12 aikaa oikein Pöhjala. Vois muutaman bissen hakea ja söisköhän siellä. Vähän se brisketti on houkutellut. 200 grammanen brisketti, 28 € suunnilleen. On se aika rapea.
eli kylmä jahkokola. Aamupalan jatkopala. Mutta lähdetään tonne johonkin ja kuvaillaan mitä kuvaillaan. Moi. Ai niin, tästä huoneesta vielä sen verran. Tällä puolella on niin mukamas paremmat huoneet. Ja täällä on sitten köyhemmät huoneet. Tää on Ratapihan puoli ja Telliskiven alue. Ja tästä niin kun nähdään, niin ei täältä näy muuta kuin tuo metsä. Ja sit se ero on myöskin siinä, että täällä on tämmönen koko lattiamatto, kun siellä on joku tammilankkuparketti olevina. Itse asiassa tossahan oli... Ei tää oli hetkinen. No, jossain oli olevina jonkunlainen brosyyri siitä, mutta mulla kävi semmonen moka suunnilleen vuosi sitten toukokuun reissulla, että otin aamupalan kanssa ton halvemman huoneen tuolta paremmalta näköalalta, johon ei aurinko paista, mutta olinkin ottanut vahingossa tämän puolen huoneen ilman aamupalaa. Nyt oli moneen kertaa katsottu, että se on toi Ratapihan puoleinen huone ja aamupalalla ja aamupala kuului ja tää huone tuli. En tiedä mikä siinä oli käynyt, mutta katsellaan metsää. Toikin hienon näköinen tavallaan. Ja illalla ihan kivat valot, mutta kyllä tuolla toisella puolella on mielenkiintoisempia näkymiä, kuten aiemmilla reissuilla on havaittu. Ja sieltähän lähti tietysti taas perinteiseen tyyliin muki mukaan. Se ei meidän himassa tällaista ystävää. Tonne vaan tuosta ovesta sisään ja muki kainaloon ja sit mennään. Täällä on keli niinku kesäloisen. Ehkä pikkasen aavistus viileyttä vielä havaittavissa. Kyllähän täällä on hieno keli. Ai saakeli sentään. Niin saakeli ja hyvä keli. Ja mukia on pikkusen. Tässä on turkea. Hieno turke. Ja ton näköistä tuolla. On kyllä melko kesäisen näköistä. Ja myöskin muki, pikku muki on aina hyvä. Onpas hieno. Nahkea. Olisiko se Pöhjälälle? Aina valitetaan siitä mäkkisapuskasta, niin katsotaan mitä sieltä löytyy tänään. En tiedä mikä homma tää nyt on. Ollaan jossain paikassa, missä on muovipalmuja ja ruosteinen pylpyrä ja kaikenlaista, mutta eilen nähtiin siinä sataman läheltä erikoinen laada. Nyt se on tavallinen laada. Kattokaa miten hyvässä kunnossa. Ei tällaisia oo enää missään. Vähän nyt tulee mostavaloa, mutta kuin mihin se oli, mutta 1300. On nää kyllä mestareita. Tää on oikeesti tyylikäs vehje. Ai saakeli. Tää on. Tollanen pitäisi olla kaikille. En tiedä mikä homma tää on, mikä täällä on tapahtumassa, mutta jotain kuitenkin on. Mut hei, nyt täytyy mennä kaljalle. No, siinä on nyt vähän muuta kuin mäkkiset. No joo, on aika mureeta. Pakko kyllä myöntää, että ehdottomasti yksi parhaimpia sapuskoja pitkään aikaa yhtään missään. Kyllä tää on jees. Ei Topota turhaan kehunut. Ei ehkä vähän rajun näköinen annos jonkun mielestä, mutta toimii. Täällä on sammakko tullut. En tiedä oliks tossa mitään juttua, mutta tänne tuli Jaakko jäillä ja GT jäillä ja jollain jutuilla. Sitten täällä on tommonen. Mitä toi Kaptain Morgani ja Mirinta. Ja no, katsotaan nyt miten Jaakko. Ei oo Jaakko kolalla, vaan Jaakko jäillä. Toimii. Sitten on tää Imperium GT. Kauhealla pillillä vielä.
toimii sekin. Ja nyt viski jäällä ja GT ja toi drinkki 15 € rapia, mitä se koko settu. Ei nyt ihan mahdoton. Ei oo kyllä kompressorin vessassa lattiat tahmeja. Oli jossain on vaakaloongeja. Sinne kun menee ostokselle, niin saa tämmösen pistävisen tuliaiset Tallinnan yössä. Mutta nyt on sellainen tilanne, ettei tää pussi jää mihinkään piiloon. Viedään se pois ja lähdetään kaljalle. Heti on tommonen lämpöinen ja viimeisen päälle keli, kun pitää kotiin lähteä, mutta niinhän se aina menee. Siinä se nyt on kaikkien janoisten sankari. Ai että kun pääsee Virosta oikein viinaa. Ja totta mikä keli. Täällä 18 raatia lämmin, en tiedä saako sen sieltä, mutta on hieno. Nyt on nostettu auto täyteen viinaa. Ainakin melkein. Se on sitten Kuusankoski ja täällähän on myöskin varsin aurinkoista ja 14-15 raatia näyttäisi olevan lämmintä. Se oli semmonen reissu, nyt ei tullut hirveästi kuvailtua mitään, mutta tämmönen nopea perusviikonloppu. Ihan hauskaa, hyvää sapuskaa, virvokkeita, pari hyvää sikaria. Ei kai siinä sen kummempaa. Se on mentävä kotiin ja pistettävä sauna lämpenemään ja me katsellaan taas jonkun toisen videon merkeissä. Hei sitten.